Tervetuloa Lotan askartelukanavan ensimmäiseen videoon. Tällä kertaa teimme pääsiäispuun. Tämän valmistamiseen tarvitset sakset, akryylimaaleja, oksia, teippiä sekä paperia. Sitten olemmekin valmiita aloittamaan. Leikkaa ensin paperin alalaitaan 2 pientä suorakulmiota. Sen jälkeen asettele oksat reikien läpi. Kas näin. Tämän jälkeen käännä paperi toisinpäin ja asettele oksat siten, etteivät ne ole toistensa päällä. Leikkaa palateippiä ja teippaa oksat kiinni paperiin. Tämän jälkeen voit kääntää paperin jälleen toisinpäin ja asetella oksat haluamaasi muotoon. Levitä akryylivärit siten, että voit helposti levittää niitä. Hyvä paikka on väreille tarkoitettu oma alusta. Voit yhdistellä eri värejä, jotta saat haluamasi väriyhdistelmät. Tämän jälkeen kasta sormesi väreihin ja töpsyttele värikkäitä palloja paperille haluamiisi paikkoihin. Huomaa, että kosket yhteen väriin yhdellä sormella. Jokainen väri on siis paineltu omalla sormellaan. Kun teos alkaa mielestäsi olemaan valmis, anna sen kuivua hetkinen ja muista siivota sillä aikaa jälkesi. Kiitos seuraavaan kertaan.